Päivää! Päivää! No niin, pelataan nyt jotakin peräkärrypeliä. Joo. Ja mennään todellakin, arva mille? No. Privaservulle. Hyvä onnea sinne. No mä en tarvi mitään onnea. Okay. Hei, mulla tulee skuuttivideoita ja pyörävideoita. Niin mä hommasin GoPro. Joo. Mä en tiedä miten mä saan sen tehtyä, mutta ihan sama. Noniin, ota Jaana musta. Persee. Mitä? Tää heitti mut johonkin hevon kuuseen. Hei, älkää huolko siitä, kun mä saan vaan lainaan GoProon. Mä en saa sitä varmaan omaksi. Koska mä saan sen vaan lainaa. Että mä voin tehdä niitä videoita. No niin, Jaana musta. Otetaan peräkärryt. Mitkä peräkärryt? Semmoisia, että mihin mahtuu semmonen... Nää työperäkärryt. Mihin laitetaan ne ruohonleikkurimet. Ja sitten asuntovaunu. Tai ei tarvi... Otetaan asuntovaunutkin. Ok. Miten meillä ennen oli se? Oliko se sieltä eka se peräkärry ja sitten se Eka asuntovaunu ja sitten vasta se työperäkärry. Joo. Otpa. No niin. Sitten mennään tänne. Ovi auki. Oliko se tämä semmoinen kautaisi? Miksi sä laitat sinne autoihin? No anteeksi. Punanukka. Onneksi mä pääsen tekemään GoProlla videoita. Honda. Haluatteko ton tyypin, kuka tuossa mun vieressä on, niin se tulee myös videoille. Niin laittakaa kommenttia. Todellakin mä teen. Todellakin mä teen ton kanssa videoita, jos ei perseile. Ja se on ihan nätisti. Sitten oli väärä peräkärry. Mulla ei ole sitä luukkua tuossa asuntovaunussa. Ei se haittaa. Mä en tiedä, onko siinä. Ei tarvi laittaa. Ei tarvi mitään muuta laittaa. Kyllä on siinä. Eikä ihan samalla huoli mistään kosta. Arvaa mikä on spessu. 500 tilaajaa. Face reveal. Se on se spessu. Ota menikö tiikkuisella Turkki? Joo, menkää tilaan kanavan Lukitsi. Se on meidän kaveri. Niin. Miksi näin? Koska se mainostaa munkin kanavaa videolla, niin mäkin sen. Siis miksi tää ei mene kiinni tähän? Mä otan sinun pikkuruohonleikkuriin. Otetaan semmoset, just tommoset. Siis, miten sä sait tolleen? Tässä on kestänyt 4 minuuttia, että me ollaan varmaan kohta 1000 tuntia, että... Perhana. Siis mä en saa konsta tätä. Oh no. Oh no. Oho. No niin, nyt se meni. Menikö? Meni. Sitten ruohonleikkuri kyytiin. Mehän ei mennä mihinkään kämppialueelle nukkumaan. Ei kun ihan... Työpaikalla nukutaan. Joo, ihan näissä meidän asuntoautoissa kun nukutaan. Tai vaunuissa. Niin. Niin, meidän pitää eka mennä arvaa minne paikkaan. Kirkko. Niin. Joo. Joo. Mä menen sinne jo valmiiksi. Älä vielä mene. Kato, kun mä valmistelen mun asuntovaunua. Niin. Tai ei sitä tarvitse valmistella, kun me lähdetään melkein heti, kun se on valmis. Joo, no kato, mun pitää tuo seinä tosta laittaa tänne. Niin. Joo.
No nähdään siellä kirkon pihalla, Juu, nähdään. koska meidän pitää sinne mennä leikkaa ruoho. No, pitkä rekka. Oho, nyt mä oon ojassa. Just. Perus minä. Joo. Aina kun mä menen tätä pelaan, niin perus mä oon heti ojassa. Joo. Törmäys. Siis meidän pitää seuraavaksi noi talojen pihat. Joo, vaikka silloin yöllä. Niin, yöllä. Meillä on yövuorot. Joo. Tässä Meidän työt on 24H. niin, 24H. Ja nyt mä oon valmis leikkaa. Tukko nää leikkaa. Ota mä äkkiä panen tuo asuntovaunu päälle. Juu, päälle. No mä lähden vettää jo nurmikkua. Juu, lähe. Mä laitan tonne. Niin tuuks sä milloin? No ihan just sieltä tuu. Mä menen leikkaamaan. Kato Viljami. Ui jumala. Joo, toi on toi peräkärry. Ja sitten täältä paljastuu koppi. Niin, tuuks sä nytte? Juu, on tulossa. Mä jo lähdin leikkaamaan. Joo, mä panen oveen siksi. Me tehdään 24H töitä vaan. Joo, ja sitten kun ollaan saatu tää kirkko ja talo, niin sitten aamulla me aina fiksataan vähän meidän ruohonleikkuria ja sitten taas päivällä jatketaan hommia. Niin. Tai silloin kun meillä on vapaapäivät. Niin. Rum autolla. Joo, mä keksin sen rum-rum-autolla. Joo. Siis miksi tää ei leikkaa niin hyvin? Onko sulla se sun hommeli päällä? On. Joo. Kyllä mulla pitäisi olla. Koska tää kyllä leikkaa. Joo. Mä uskon, että tuolla ojassa ajellut. No joo, ei ojissa tarvi. Kato missä mä oon leikkaamassa. Joo, hyvä paikka. Mä tuon tätä kirkon pihaa. Joo. Tää on kyllä mun lempihommaa leikata nurmikkoa oikeassakin elämässä. No, Tämmöisellä ajettavalla varsinkin. joo, siis mäkin toivoisin oikeesti ajettavaa. No ne maksaa 2 tonnia. Niinpä. Että terveisiä Possulasta. Äijä on Possulassa töissä. Joo. Leikataan nurmia. Leikataan nurmikkoa. Perusme. Ja sitten spessu on 200 tilaajaa varmaan ne pitkä skuutti ja toi pyörävideo. Otta live. No, ei GoProlla voi tehdä, Ok. mutta kyllä niitä videoita tulee sillä. Mä nyt en ookaan saanut kirkon pihalle valmiiksi. Joo, tuu sitten tänne mun kanssa leikkaahan, kun sä oot saanut sen. Joo. Pitää välillä katsoa kuinka korkealla. Miten niin? No jos muuttaa kohtaa. Eli sitten tää video loppuu. Niin, kyllähän sä oot sitten yksin kirkko. En mä ehkä jatka. No niin. Nyt on saatu kirkon. Mitä videoita sä tekisit, jos sä alkaisit tubettaa? No varmaan jotain. Niin jotain. Mm. Mikä peli olisi semmonen, mistä alkaisit tekee? Ehkä Roblox. Joo. Mä teen krännyvideoita ehkä. Ok. Tuonko mä sunkaan nyt sinne kirkon pihalle? Mä oon vielä
yhdestä silausta tekemässä tälle. No sit meidän pitää mennä tonne toiselle puolelle. Ai noihin taloille. Niin. Juu, mä tuolla jo ajan. Mä äsken taas. Mä oon täällä ajamassa tätä nurmikkoa. Mä Teekö sä sen kirkon pihan loppuun, niin mä menen tonne talojen pihalle. Mä tein jo. Joo, mä menen tänne talojen pihalle. Mäkin on täällä ajamassa tän mustan talon takapihalla. Sama. Ojatkin kannattaa. Ok. Mutta ei semmoista röpelöistä Mihin voi jättää nää kiinni. niin kiinni. Koska se on ärsyttävää ottaa ne pois sitten. Jep. Meidän pitää autolla lähteä kauppaan, käydä ostamassa hihnoja, millä voi vetää ruohonleikkurin tai jonkun. Niin. Oho. Noniin. Mä täällä vaan leikkaa pitkää päivää. Sama. Suoraa. Siis ajattele, jos mä saan joskus 100 000 tilaajaa. Ei sitten aika on. Ja arvaa minkä mä saan muutenkin. No sen hiton patsa. Ei se oo mikään patsas. Niin sen napin. Häh? Sen buttoni. Ei. Niin. Mennäisin tippua äsken tonne oija. Sama. Sitten mä lähden vastapäiseen. Tää kestää tää video vielä 5 minuuttia. Miks niin? Tää on nyt... Mä oon täällä leikkaamassa nurmikkoa täällä. Juu, mä lähden nytten pikku kahvitauolla. Tämähän on 24H. No joo, mutta pomo sanoi, että mä saan aina välillä käydä kato kahvitauolla. No mulla se ei oo mitään sanonut. Oh. No kai mä sitten jatkaa hommia yksin. Juu, mä saan kohta sinne. No et kerkiä kyllä. Miksi? Kun mä oon kohta leikannut. No mä tulen nyt takaisin töihin. Kävikö mä juomaan kahvit jo? Juu, mä sille hotkisin. Joo. Päivä. Perhana, mä oon täällä ojassa. Nyt mä oon jossakin tiellä. Juusti. Joo, tää video oli tässä. Muista tilata kanavia, tykkää videosta, se on ilmasta aina. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Se on moro.